hyväksyttävästi, että homma on hanskassa. Mites yleisö, onko siellä valmiina? Yeah. Bring Finland Oy ja Iskelmä Radio. Lyhyestä viisi kaunis. Bring on ketterä kuljetuspalveluita tarjolla yritys, joka pysyy asiakkaan ryhmissä. So, bring it on!
Nyt saatiin vähän suolaista suomaristoa. Tämä meininki. No niin. Saatiin punk-henkeä tänne vähän Apolloakin tänään. Joo. No jos lähdetään tästä yleisöstä, niin yleisö osaa pamputtaa taas. Osaako yleisö pamputtaa? Joo, hyvä. Muistan teidät erittäin hyvin jo sieltä alkukarsinnoista. Jo nelokas bändin nimi sekä bändin logo. Mulla itse asiassa autossa pyörii edelleen vielä CD. Teillä on Nasta oma tyyli ja semmonen oma asenne. Ja kaikin puolin kaikki tietää mitä tekee. Laulajalla on erittäin hyvä asenne ja semmoinen niinku omalla stylilla teet sitä sun juttua. Nostan myös basistin esiin. Basisti oli tyylikäs kuin Sami Jaffa Konsonaali. Ei paljon mainia, mutta antaa tulla. Ja totta kai tanssipojille pitää antaa erityiskiitos. Aluksi mietin, että mitä helvettiä tapahtuu, nyt se joku kassi olkapäällä kävelee sinne, mutta sitten tanssipojat on sellainen kyseessä. Kerran näinkin päin, että kaikki puolet täytyy sanoa, että oli jotenkin se, se bändi ja yleisö. Te olitte jotenkin niin yhtä, enemmän mikään muu bändi tänä iltana. Kiitos. En puhu yhtä kauan kuin kollega tuossa vieressä, mutta olipahan kova meininki. Ei mä oikein edes tiedä, mitä kaikkea siellä oikein tapahtui. Oli vaan täällä, otin kaikkia kuvia ja videoita teistä. Siellä ainakin lahjottiin yleisöä ja oli tanssipoikia ja mahdollisesti ilman kovin rumpali löytyi tästä bändistä. Siis, joo, kyllä juurikin sinua kehuttiin. Kaikki siis niinku taustalaulut sun muut, mitä siinä samalla tekee, kun soittaa rumpuja ja vaihtelee käsiä ja huikea, en mä tiedä. Mitäs muuta siinä sitten? Häiköön sinne 100 pistettä. Kiitos. Palataan vielä aiheeseen. Rumpali osoitti, kuinka pelttejä isketään. Pelttejä isketään kovaa ja korkeata ja näinhän se tapahtui siellä. Todellakin tiukka paketti. Ja omat biisit on aina omat biisit. En mä
puhua pitkään. Te otitte tosi hienosti yleisön haltuun ja tosiaan pelkkiä sitsejä sieltä lensi ja kiitos tosiaan tuomariston puolesta. Mä tykkään teidän tyylistä. Ainoa pieni kehityksen paikka, jos puhutaan 10 minuutin esityksestä, niin oliko vähän liian samankaltaisia biisejä? Saatto olla, laittakaa harkintaa. Mutta kokonaisuutena erinomaista, kiitos. Kiitos tuomarit, kiitos Brick